No niin, kiitoksia ja tervetuloa minunkin puolesta. Ja ehkä on muillakin ollut vaikeuksia liikenteen kanssa. Pyry oli sen moinen, mutta onneksi ollaan täällä. Ja hienoa, että pääsemme alkuun tämän lapsiystävällinen maakunta asian vähän tämmöisessä laajemmassa keskustelussa. Mutta ensiksi oikeastaan haluaisin kysyä joltakin teistä semmoisen niin kuin spontaanin kommentin, että jos joku on lapsiystävällinen, niin minkälainen se on? Jokuhan voisi vaikka sitä takarivistä sanoa jonkun hyvän näkemyksen. Huomionottava. No entäs Hilkka, tulit samalla oven avauksella? Joo, hyviä näkökohtia. Et jos ajatellaan, että maakunta on lapsiystävällinen, niin sehän voisi tarkoittaa vaikka, että sen kaikki ihmiset on, mitä Hilkka nyt sanokaan, kasvattavia ja mukaan ottavia, osallistavia, tai että kaikki sen järjestöt ja yritykset ottaa lapset huomioon, tai että sen kaikki kunnat on lapsiystävällisiä. Mutta valitettavasti lapsiystävällistä maakuntaakin voi ajatella niin kuin hyvin monelta eri kantilta, mutta että tässä seminaarissa ja tässä keskustelussa me ajatellaan sitä tavallaan vähän niin kuin aika kuivalta kantilta, eli hallinnon ja päätöksenteon näkökulmasta ja siitä, että miten se hallinto ja päätöksenteko sitten luo edellytyksiä sille muulle järjestöjen, yritysten, yksityisten ihmisten, kuntien ja muun lapsiystävällisyydelle. Jos Iira vaikka auttaisi minua, että miten me saataisiin tämä eteenpäin, ja sitten voisi ajatella vielä toinen asia tähän alkuun, että me ollaan tietyllä tavalla niin kuin aika etunojassa joskus, oli, että jotkut kuulu etujoukkoihin, niin siinä mielessä, että kun ei ole vielä näitä maakuntiakaan, että nehän on vasta niin kuin työn alla, niin me ollaan jo niin kuin kehitetään niiden lapsiystävällisyyttä. Mutta tässä Lapessa niin me ollaan niin kuin hyvin tämmöisiä niin kuin dynaamisia ja ennakoivia näissä asioissa. Mutta tämä LAPE, eli lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelma, niin se ei sinänsä ole niin kuin sidonnainen tähän sote- ja maakunta-asiaan. Että tätä lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelmaa ja sitä, että lapsilla olisi mahdollisimman hyvää arkea, eri ammattilaiset toimisivat yhteen ja olisivat lapsen lähellä ja osasivat kohdata heidät, niin sitä tarvitaan oikeastaan ihan riippumatta siitä, että tuleeko maakuntia tai ei. Mutta ja LAPEn lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelman tavoitteena on luoda jokaiselle lapselle ja nuorelle suotuisa kasvuympäristö ja tukea perheen hyvinvointia hyvin kokonaisvaltaisesti ja pitkäjänteisesti. Ja uudistua siinä hallinto- ja ammattikuntakeskeisyydestä ja lapsi- ja perhelähtöisyyteen, joka on jo Suomessa nyt varmaan niin kuin ainakin 10 vuotta niin kuin toiveessa ollut uudistumisen suunta. Ja sen vuoksi sitten edistämme lasten ihmisoikeuksia ja yhdenvertaisuutta, perheiden omien voimavarojen vahvistumista, perheiden monimuotoisuuden parempaa tunnistamista ja sitä, että jokaiselle lapselle ja nuorelle saataisiin sopiva tuki oikeaan aikaan. Ja heillä olisi niitä turvallisia ja välittäviä aikuisia lähellään. Mutta jos sitten niin kuin ajatellaan nyt LAPEa tässä uudessa toimintaympäristössä valtion ja erityisesti kuntien ja maakuntien tehtävien muuttuessa, niin te huomaatte tuolla valtion kohdalla on keltaisella tuo perus- ja ihmisoikeuksien turvaaminen ja arviointi. Niin oikeastaan me ollaan nyt tässä sillä asialla, että sosiaali- ja terveysministeriön, opetus- ja kulttuuriministeriön niin kuin valtion toimesta edistetään ja tuetaan sitä, että vaikka lasten ja nuorten palveluissa tehtävien jako muuttuu, niin se edelleenkin toimisi mahdollisimman hyvin lapsen ihmisoikeuksia ja lapsen hyvää elämää turvaavasti. Ja tältä lasten näkökulmasta niin se, että pelkästään maakunta on lapsiystävällinen, se ei oikeastaan riitäkään, koska niin kuin kaikki hyvin tiedätte, lasten palveluissa se vastuu jakaantuu niin, että kunnalla oikeastaan edelleenkin on kun valtaosa, voisi sanoa, lasten arjen tuesta ja palveluista niin rahallisesti, kun jos ajatellaan sitä lasten ja nuorten omaa elämää, arkea ja ajankäyttöä. Ja sen takia me tässä LAPEssa ollaan niin kuin kehitetty tämmöinen niin sotea täydentävä käsitekko SI-sote, eli ollaan se lapsiystävällisen maakunnankin tekeminen on oikeastaan niin tätä SI-soten tekemistä, eli sitä, että miten se maakunta ja kunta tulevaisuudessa toimii mahdollisimman hyvin yhteen lapsi- ja perhelähtöisesti.
Sitten vielä. Muutama tämmöinen yleinen näkökulma, että jotenkin, että me puhutaan nyt lapsen oikeudesta ja lapsiystävällisyydestä, mutta tietysti se on niin kuin osa isompaa tavoitetta ihmisoikeuksien näkökulmaa ja myöskin voi sanoa, että ihmisystävällisyyttä. Ja tämä lapsen oikeuksien näkökulma kuitenkin sitten sisältää, on tavallaan kutoo sinne sisälle myöskin sen perheystävällisyyden. Eli lasten hyvinvoinnin näkökulmasta se, että myös perheasiat on hyvin ja perheen palvelut ja tuki toimii, perheet saa äänensä kuuluville, on keskeistä. Ja näillä on paljon, tai tavallaan tässä seminaarissa ja tässä lapsiystävällisen maakuntaohjeistuksen tekemisessä, ja ollaan kysytään sitä, että miten sitten se maakunnan hallinto, päätöksenteko ja se maakuntajärjestäjänä voisi toimia niin, että sen palvelutuotannossa toimittaisiin lapsen oikeus perustaisesti. Ja oikeastaan tällä ihmisystävällisyydellä ja lapsiystävällisyydellä, perheystävällisyydellä on aika paljon tekemistä myöskin sen asiakasystävällisyyden näkökulman kanssa. Tästä minun piti vielä sanoa, kun tulin junalta niin nopeasti, että tietysti joku voisi niin kuin kysyä, että no minkä takia nyt sitten vaan pelkästään lapsiystävällisyyttä tässä ajattelette, että eikö tässä pitäisi olla ikäihmisystävällisyys ja työikäisystävällisyys tai vaikkapa vammaisystävällisyys. Ja varmaan me tässä jatkossa ja Inkan esityksissä kuulemmekin perusteluita siihen, että miksi juuri tästä näkökulmasta on hyvä ja perusteltua aloittaa. Mutta se, että LAPE toimii tämmöisenä suunnannäyttäjänä, niin se voi niin kuin avata tietä myöskin niin kuin laajemmin tälle ihmisystävällisyydelle ja erilaisten ihmisten ja erilaisten asiakkaiden näkökulman huomioimiselle. Eli LAPE samalla, kun se tekee sitä jokaisen lapsen hyvää arkea ja niitä lähellä olevia välittäviä aikuisia, niin toimimme sillanrakentajana kunnan ja maakunnan palveluiden välillä, ja koitamme valtavirtaistaa niitä lapsen oikeuksia tähän uuden maakunnan ja uuden toimijan ja uuden itsehallinnollisen viranomaisen perustamiseen. Ja tämä lapsiystävällinen maakunta kokonaisuus on osa tuota toimintakulttuurin muutoksen teemaa osana LAPEa, jossa meillä on mukana yhteensä 10 maakuntaa ja muut kokonaisuudet on kuten moni teistä hyvin tuntee, mutta ehkä verkon ääressä hyvä todeta on perhekeskustoimintamalli, eli lapsi- ja perhepalveluiden verkostoiminen toimivaksi kokonaisuudeksi. Myöskin yritän sivistyspalveluiden ja sote-palveluiden rajaan, järjestöjen ja seurakuntien tuen rajaan, varhaiskasvatuksen, koulun ja oppilaitosten parempi toiminta lasten hyvinvoinnin tukena, siinäkin myöskin yhdessä sote-palveluiden, järjestöjen, seurakuntien toimintojen kanssa, ja sitten erityis- ja vaativimpien palvelujen verkostoiminen keskenään ja niiden tuominen lähemmäksi lasten arkea ja myöskin lähemmäs peruspalveluita. Ja tässä toimintakulttuurin kokonaisuudessa, jossa on tosiaan 10 maakuntaa niin omatoimisesti, itse vapaaehtoisesti valittuna mukana, sosiaali- ja terveysministeriö tai OKM ei ole sitä määrännyt, vaan he ovat niin osoittaneet oman intonsa lähteä ennakoimaan ja toimimaan edelläkävijöinä, niin niissä kehitetään johtamisen, hallinnan ja päätöksenteon apuvälineitä maakuntaan ja sen palveluihin. Koulutetaan lapsivaikutusten arvioinnin käyttöönottoon. Kehitetään lapsi- ja nuoriin kohdistuvien palveluiden kustannusten seurantaa, eli sitä kutsutaan lapsibudjetoinniksi ylittämään sote-rajan, eli kunta-maakunta-yhdyspinnan. Kehitetään lasten ja nuorten hyvinvoinnin seurannan tietopohjaa, jota erityisesti on tarkoittanut kouluterveyskyselyn kohentamista ja myöskin pienten lasten hyvinvoinnista parempaa tiedonsaantia lähivuosina ja lasten yhdenvertaisuuden paremman seurannan mahdollisuuksia maakuntien ja kuntien hyvinvointikertomusten tueksi. Se tarkoittaa myöskin lasten nuorten hyvinvoinnin johtamista maakunnassa, sotessa, erilaisissa kumppanuuksissa ja siihen liittyy tuo yhdyspintaselvitys, josta Timo Reina varmaan tämän seminaarin aikana vähän valottaa ainakin sen suuntia. Ja sitten tämä lapsiystävällisen maakunnan ohjeistuskehitystyö, jonka kanssa me nyt olemme tekemisissä. Ja lisäksi on lasten ja nuorten osallistumiseen liittyvää kehitystyötä
jota tehdään osittain OKM:n erillisrahoituksella. Ja mehän loppuun vielä, mä olin niin johdatuksena Inkan näkökulmaan, kaikki vastaat siihen kysymykseen, että no miksi juuri lapsiystävällinen, että miksei joku muu ystävällinen, niin niitä omia perusteluita, miksi ajattelen, että no miksi me tulisi juuri lapsiystävällistä maakuntaa kehittää. No siihen liittyy tuo YK:n lapsen oikeuksien sopimuksen velvoite, ei vain siihen, että lapset ja nuoret on tulevaisuuden kuntalaisia tai tulevaisuuden maakuntalaisia, vaan juuri tämän hetken kuntalaisia ja maakuntalaisia ja suomalaisia. Aikuisien hyvinvoinnin eväät luodaan lapsena, eli siinä mielessä voi sanoa tästä tämmöisestä vaikka muodikkaasta näkökulmasta, että sijoitus lapsi ja nuori on kannattavaa. Toisaalta pahoinvoinnin ehkäiseminen pitää kuntien ja maakuntien ja valtion kustannuksia aisoissa. Se on veronmaksajien etu, on asia, jota myöskin tässä LAPE-kehitystyössä tuomme esille. Kunta ja maakunta voi tukea monella tavalla kaikkea aikuisten viisaita valintoja lasten ja nuorten hyväksi. Tässä tullaan lähelle tätä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen asioita. Ja sitten lapsilla ja nuorilla on tosi paljon kokemusta palveluista. Eli siitä on kyllä meille aikuisille paljon hyötyä ja apua, että otamme selvää heidän näkemyksistään. Se parantaa palveluiden ja päätösten laatua. Lapset ja nuoret ovat hyvin erilaisia ja moninaisia. Se koskee myöskin maakunnan näkökulmaa ja tarpeita. Ja toivonkin meille antoisaa seminaaria ja myöskin tämmöistä kehittelypäivää siinä, että millä tavalla tunnistamme niitä lapsen oikeuksien näkökulmia ja vaateita tämän uuden tulevan maakunnan hallinnon ja päätöksenteon kannalta. Mutta tosiaan niin kuin tähtäimessä se, että myöskin sitä kautta ne palvelut, maakunnan päättäjät, ihmiset laajemmin ottaen voi niin kuin kokea omakseen sen lapsiystävällisyyden tavoitteen, että tämä ei tarvitse jättää niin kuin virkamiesten vastuulle tätä asiaa. Kiitoksia. Nyt annan